Tervetuloa höyrynmetsästäjiin. Minun nimeni on Leva, niin kuin jo aiemminkin. Viime kerralla pääsimme vauhtiin lämpösäätöisten tai oikeammin lämpörajoitteisten laitteiden kanssa, joten tänään jatketaan samaa linjaa tuolla. Sigelein minibook kyseessä. Manuskat löytyy sieltä, samoin kuin takuutodistukset. Ne kannattaa lukaista ja sisäistää. Sieltä löytyy tankki, sieltä löytyy laite, sieltä löytyy varaosat ynnä muut härpäkeet. Uusi atopää. Siitä löytyy silikonikuoret. Ne pitää poistaa ensin, koska me haluamme sinne akun sisälle. Noin. Avaamme akkukannen. Sieltä löytyy Sigelein brändätty akku. Otamme sen pois, sillä tässä on muovi. Suojamuovi päällä. Noin. Noin. Tuosta se kuoritaan, jolloin navat paljastuvat. Noin. Joo. Sinne menee. Akkukansi kiinni. Noin 1, 2, 3, 4, 5. Ja Sigelein tervehtii meitä. Nyt katsomme tankki. Pohja lähtee kiertämällä tuohon tapaan. Noin. Me otamme nestettä. Me laitamme sitä nestettä tuohon vähän. Ihan ensin muutamaa tippaa sinne. Sen annamme hetken aikaa olla ja imeytyä. Katsokaamme tankkia tarkemmin. Ylätiiviste ja piippu painetaan paikoille. Tätä ei suinkaan täytetä täältä pohjasta, vaan nyt kierrämme tämän katopään. Näin. Tällä teemme tähän tapaan. Otamme nestettä. Laitamme sitä tuosta. Sitten kierrämme yläpuolelta kiinni tuosta. Noin. Katsokaamme asetuksia. 1,4 144 celsiusta löytyy sieltä tällä hetkellä ja 15,8 wattia. Ja vastuslukema ilmoitetaan myöskin tuossa ja sitten kun sitä tulittaa, niin sinne myöskin ilmaantuu sitten jännite lukema. Minä tykkään laittaa täysille nämä wattit, mutta pitäkäämme pohjassa molempia plus- ja miinusnappeja. Pääsemme säätämään lämpötilaa. Näin. Minä jään höyryämään seuraavaan kertaan. Did you know? Tiesitkö? Termistöä lentelee sinne tänne ja tuonne ja vaikka minne. RTA, RDA, RBA, mitä ne ovat? RDA, tutustutaan tänään. RDA tarkoittaa Rebuildable Dripping Atomizer. Tarkoittaa siis sitä, että sinne itse rakennetaan käämi, kääritään ja sen jälkeen villoitetaan se, eli pumpulia, sujutetaan sen käämin sisälle ja sitten laitetaan nestettä siihen tähän malliin. Näin. RDA. Siellä on käämi, joka on itse väännetty, kääritty. Siellä on pumpulia, joka on laitettu käämin läpi. Sinne laitamme nestettä tähän tyyliin. Kastelemme siis pumpulit. Näin. Sitä ei paljon tarvita. Nyt tiedät.